No niin, tervetuloa kaikille. Niin kuin näette, se on Klapa täällä jälleen. Ja nyt jatketaan My Team tai Career Modeja, niin kuin varmaan näette. Nyt olisi niin round 3, eli Vietamin GP. Tänne ei sitä ajeta kilpailua, koska tämä on tosissaan mulle ihan uusi rata. En tästä radasta tiedä yhtään mitään. Tiedä vaan, että se on Vietamissa. Ja sen takia mä nyt tässä ajattelin nauhoittaa tätä harjoitussessiota teille. Niin tekin näette sitä rattaa vähän paremmin. Mä väkän, että kaikki teistäkään ei tiedä, mikä tämä rata on. Okei, mutta vielä saat tuossa sponsoria tänne, että kolmatta. Mä oon niinku hommat niinku hoitanut läpi nyt, kun sä sanoit, että laita sen listalle, mä oon laittanut ne. Nyt pitää laittaa aktiviteetteja. Laitetaan power equipmenttiä, joo, tuota vaan. Eli sä saa laittaa kun yhden, joo. Laitetaan aeroa ja powerista laitetaan tuo G-Force Trading. Eikä laitetaan tuo Aero Team Building, joo. Ja sitä viimeisestä tuo Driver Promotion Filminkin, no. Okei, nyt ne on valmiina, kun joku viesti tulee vielä tullut. Mutta tässä niinku nähdään tämä niinku, mikä meidän auton tämä, tai tiimi tämä sijoitus on tuolla listalla. Eli se on niinku Alfa Romeo, joka on mutta Haas ja Williams meidän takana. Ja kai nyt muuten tuli mieleen, että me pitäisi päivittää tämä moottoria tänne nytte. Mutta meidän pitäisi tulla tähän moottoriin päivitys. Nyt ollaan tyyliin niinku Red Bullin eellä tässä tavallaan moottorissa nytte jo. Valve Timiinkin fitted. Niin nuo on laitettu. Nuo tulee 5. lokakuuta. 16. novemberi, joo. Tämä tuosta otetaan auki. Mikäs tuo standardi on? 40 pinnaa failureita. Aika iso, mä olisin tuo epäonnistu tuo päivitys. Tuo on vähän huono. Mä voin tänne muuta laittaa, minkähän takia. No mä pitää osa tuo tulee sitten auki. Okei, sitä laitetaan. Tämä on tosi tärkeä tämä moottoriosien kestävyys. Näitä päivittää myös. Koska sitä loppukaudesta mulla ei varmaan osaa riitä. Mä nyt tätä kyllä päivitä. Aerodynamiikka päivitys on niinku part failed. Mitä helvettiä? Aha. Aloitetaan se takasiipeen päivitys. Tuo on vähän huono, kun tuon nuo isot chanssit niinku failata tuo. Mä en tykkää tuosta. Tämä on kilpaa jo, ei voi mitään. Tämmöstä se on. Aloitetaan tuo. 40 pinnaa, ai ai ai. Jos nyt onnistuu kaikki, niin mä oon tosi hyvillä vesillä sitten. Tämä auto on tosi... Auto saa tosi iso hyppäyksen muihin verrattuna sittenkin. Mä nyt tässä ne kolme saisin kerralla, joo. Eikö vaan sitten lähettää kisaviikon loppuun. Power equipment upgrade 5%. Weekly resursseja, joo. You're not currently in a rivalry. Sooner or later, you'll probably be asked by the media who you consider to be your rival. Think carefully who you select. Rivalry homma, eli niinku vertailuhomma. Tää on semmoista tarvii vielä vai tarviinko? Mikä charakteri täällä on? Mä sanon uuden niinku emojin tänne, oi hitto. Laitetaan käyttöön. Uusi niinku tanssi, Fortnite-tanssi. Okei. Tosiaan te rataprofiili. On aika oudon näköinen rataa. Tosiaan niinku lähetään pitää, että mä menen tänne. Mä tarvitsen lähteä niinku liikkeelle pehmeämmällä. Koska yleensä ottanut tämän balansedin, mulla on ollut sitten... Auto tosi huolesta toimii kovalli, mä otan tämän softerin tuohon. Ja mä olen enemmän käytettävänä pehmeitä renkaita koko viikonlopun aikana. Tuo on aggressiivisempi taktiikka. Mutta meidän autolla ei toimi tuo kovaa, niin tuo on pakko melkein ottaa nyt. Joo. Nyt lähdetään ihan niinku ajaamaan niitä harjoitussession testejä, mitä vaadittaa tehtäviä. Ja ajetaan muutenkin rattaa ympäri. Tämä on niinku live tämmönen rataesittely ja tuntuma tähän. Sitten ensi video on totta kai sitten aika-ajo ja kilpailu taas. Nyt mä vaan tästä teekö tämä uusi rata, niin sen takia.
Ja varmaan myös tein sitä Hollannin ratkaisu se uusi. Tällä samalla se video kuin tästä, eli tulee harjoituksesta myös video. Muista ei sitten varmaan tulee, kun ei saa mitään järkeä tehdä niitä. Okei, sää näyttää koko viikonloppuun hyvälle. Oikein mielenkiintoista, hyvä homma. Mennäänpä sitten harjoitukseen. P1, tervetuloa. Ja mä nyt säästän niinku tuon P3 sitten niinku siihen edesikin saavidon ahdustamaan se lämpöä sinne vähän se. Mä en nyt halua kylmintää sitten lähteä nahottamaan aika ajoa. Ja mitä nyt tulee, että alkukautta yhteenveto oli tosi huono ollut alkukaus. Sellaisia valonpikauksia on ollut jo, mutta sitten aina ne on sitten kussu johonkin. Vähän niinku harmittaa se. Eka kissa missä siipi paskaksi Gaslyn kanssa, toka kissassa tuli se rengas mukaan jostain syystä. Okei. Lähdetäänpä sitä suoraan ihan ilman testiä, että lähdetään niinku tästä ajamaan vaan. The car just yet. Track is still green. Try and take it easy for the first couple of laps. Selvä homma, selvä homma. Mä otan nyt pari kiekkaista tulen talliin ja sitten otan se ajolinjatesti ja varmaan teen bensasäästötestit sun muut. Joo. Näyttää tosi ahtolle tämä varikko ulostuloa. Nyt mä oon sitä ajamassa ite tässä. Nytte. Ainakin rengas plassi on aivan kauhee. Tässä täytyy noita alaspäin. Ja että tällä ei ole virheisiä varaa, kun täällä on niinku kappalo, no seinät. Tämä on vaan niinku se pakurata samanlainen. Joka pala on seinät. Tää ei kuitenkaan Monaco oo tämä. Okei, nuo mutkat on ihan jees. Tosi liukasta, kun on ihan tuore rataa vasta täällä ja kukaan vielä ajanut jo kumia rampinassa ja muutenkin kovaa se, jos tämä auto täällä toimii hirveen hyvin. Täällä tällä toimii hyvin, mutta siinä valkossa ei toimi yhtään auto, se on ihan kauhea sillä. No tosi pitkä, ihan jäätään pitkä suora. Nyt pitää onko laittaa kyllä tähän autoon niinku downforceen pois sitten kyllä, että meillä on niin huonot tehot muuten, se on pakko saada tuohon suoralle vauhtia. Joo, sille on tehtävä. Nyt on taas hirmu suora tässä. Ja siipi paikata, että eikö nyt tule mutka. Ihan jäätävä liukasta tällä ainakin on. Ja tuo on vähän ärsyttävän oloinen mutka. Mutta se säilyy tosi hiljaa, että vaan tarvitsee opetella. Nyt täytyy laittaa tätä mutkia päähän mieleen. Tuokin on arvostava, mutta jos vähänkin leikkaa liikkaa tai niinku liian kovasti painaa tuossa seinässä sitten heti. Nyt on niinku ensimmäinen aikakierros tässä. Ei pääse kaasulle yhtään. Tuolla niinku samalla kaartui, niin vaikea päästä kaasulle kuin liukasta. Tätä vaikuttaa ihan kivalle. Ei yhtään heikompi rataa. Ei oo silleen kovin vaikee mutkia osalta, okay, mutta sitten seinät on lähellä, se on vaikea. Mitä se pöyttää tuolla tuon Jeffin saakin? Joo, tämä on kyllä ihan oikeesti niinku hyvä rata, se on vain pari kysymyksiä, mutta tämä raa osalta kilpaa oli aika ajoa. Ne on nuo mutkat, missä samalla pitää painaa kaasua ja yrittää kaarttaa. Voi yhtään niissä pitoja varmaan koko kisan aikana. Niissä meni tosi paljon aikaa sitten hukkaa. Niinku nyt tässä kuulitte mun kaasun käytössä, niin ei oo yhtään varmuutta tähän rattaan, kun ihan uusi, niin että kun tulee pätkimällä käyttää kaasuakkiin.
aika pitkä rata, 1-3 aika. Pelätään yksi kierros, sitten mennään varikolle. Tämä on tosiaan jostain mutka. Nyt tämä. Ei pääse yhtään kaasulle. Nyt se toivon mukaan tulisi kilpailu tuohon vähän pitoja. Tulee kumia pitää sitten pitoon parannoin. Tai tuota pitäisi auton setuppi jotenkin saattaa. Se on ehkä varmaan, että mun pitää tehdä nyt kilpailun lähteä niinku pienellä siivellä. Tää vähän on siippeen laadittu. Niin on sitten suurin nopeutta enemmän. Muuten mun aika on tosi huono, mä oon varmaan viimeinen muuten. Vaikka niin mun moottori tässä autossa ei olekaan tämä niinku sirkuksen huonoin, mutta silti mä oon tosi hidas tämä auto suorilla ollut kahdessa ekakisassa. Vähän pitkää linjaa, ei mitään ketään kiinnostaa. Tuo on ihan mukava tuo mutka, tuossa tuo mutka yhdistelmä. Tosi iksakki, ihan kivaa. Jos me vertaa katuratoja nyt tässä, mitä näitä on. Mono AK Paku. Tämä. Tavallaan Montrealin katurataan, niin tämä on niistä kyllä mukavin melkeinpä. Ihan tosi lupaava oloinen rataa. Mennäänpä varikolle sitten. Tämä on ensimmäinen testi, eli tuo niinku ajolinjatesti, se on se helppoin. Niin sitten niinku, mä kaikki nämä tein ennen kuin mä nauhoitan videota teille. Nämä kaikki. Mä saan tuota kehityspisteitä. Kyllä se 500 tulee päälle. Tämä aika on mulla 200 vaan kussuja. Muut menee aika helposti läpi aina. Joo. Mennäänpä sitä vetämään tuo. Tämä on niinku yksi kierros, vai jos se onnistuu. Saatana jää kyllä kaksikin. Tämä auto niinku näyttää sit tästä kuvaa, kun mä ostetaan Ferrarille. Vaikka mä ei olekaan Ferrari. Okay, your goal is to get through as many corner gates as quickly and precisely as possible. Best of luck out there. Kiitoksia vaan tsempistä, missä kierroksen alku on taas. Tämä näin kaukkaat lähiin. On vikaa mutka jo nyt alkaa. Ensimmäinen testi ja tämä on näistä se ylimmästi helppoi. Heti violettia kahteen ensimmäiseen. Kolme violettia. Tuon paha nyt tulee vihreä. Joo. Perähän irtos. Taas vihreä. Ja violetti. Tää enemmän violettia sen parempi. Vihreäkin kyllähän ok. Eli vihreä tullut ajaa mutkaa, niin mutkanopeus on sitten niinku hitaampi, kun pitää vaadittais. Violetti on siellä niinku optimi mutkanopeus. Tai niinku tuho sinisen se nopeus, mikä on sillä hetkellä. Ihan hyvä kerros nytkin. Suuri osa violetteja toki riittäisi mulle testiin. Saan lopun vaan sen kunnolla. Nyt tulee tosi paljon vihreitä, mutta ei voi mitään. Ei uskalla painaa yhtään. Mä haluan olla seinässä, kun me tulee miinusta. Se maksaa toki joka kolan, mutta maksaa minun tallille. Oi, ittäkö meni leveäks? Tuu, ui saa, menikö säikäin.
Ja vielä viettää yksi. Tai enpä jää, että on niin hyvä, että on niin kuin violetti tulos, se riittää. Tähän turhaa vettä toista. Mä oon niinku ajan hukkaa vaan. Sitten ois renkaan kulutustesti. Rengaskuluman osalta. Tämä tehdään nyt samantien tästä alta pois myös. Tässä siis niinku pyritään ajamaan mahdollisimman kovasti, mutta säästään renkaita. Nyt saa arvokasta tietoa sitten, miten auto käyttäytyy rengaskuluman osalta. Tässä on siinä kaukaa. Miksi mä lähten näin kaukaa tämä niinku valohomma? This test is all about tire management. Try to control the slip through each corner and take extra care putting the power down at the apex. Kyllä kaasun käyttö on mukaan vaikka tätä rämpätä koajaa. Nyt sitten niinku ei saa mennä renkaat lukkoon, ei saa käyttää ilmeisesti kanttereita, ei hirmu niinku kovia käännöksiä mielellään. Tuossa tietenkin tuo aika sitten, joka ei saa niinku, joka niinku pitää ylittää, mulle tulee feili. Tosi liukas tämä eka, en mä innoita kanssa, että on niin saakeli liukas. Ollaan pari kymppää jäljessä, mutta mä saan kyllä santoon kiinni helposti. Mulla saa ERS-säkin nyt käyttämättä. Nyt meni kyllä leveeksi, mutta ei se mitään, oikeastaan tosta vähän. Mä oon tosi huono kierros ollut silleen niinku, että kello tykkää. Tuo kyllä punaista taas. Tässä saa tuo violetti tuohon. Se on se tavoite. Hyvin niinku antaa suorilla kai niinku vihreätä, että mä täällä ajan kaasupohjassa ja siivet auki. Okei, tää näyttää hyvältä. Violetti on edelleen täydellistä. Menipä pitkäksi tuo huisaamani. Mutta niinku välti, että ne rengaslukkaan noin valuakin pitkäksi. Tuo on muuten punaista, ei jumalista, mä en niin hitaasti täällä nytte. Tässä niinku vähän tsempata kapaa. Tuo vihreillä ei saa, vaan mä en tää pääsy läpi ekalle. En pääsy läpi, kusin tuon testi. No niin, ihan liian hidas. Joo, mun pitäis ajaa kovempaa, saistu niin vihreille. Tuo violetti on aina se pakollille. Tiedätkö, mä niinku menen näin pitkästä mä koen tämä auto. Ihan kauhean ajettava yhtäkkiä. No. Ei se mitään, Mä et se muutenkaan hirveesti kovin pitkään näissä videolla ajaa. Mä laitan niinku kaksi sessioa sitten itselleni ajettavaksi, kun mä nauhoitan sen kisavideon. Nyt on taas violetti, mutta kohta tulee paha kohta, että se laskee pakosta. Takana on Hamiltoni, huin, tulee ihan hirveä paine takkaa. Välttelevän takanttikiviä, niin renkaita säästyy. Se on vaan levetä linjaa. Se auttaa myös. Ei, mitään, se meni taas pieleen. Ei jukolautaa. Mene nyt eestä siitä. Mä en tää rengas testaa, mutta läpääs välttämättä. Tää on vaan semmonen tunne.
Mä en pois niinku teleskoon, mä joku hamittain takana solemaan jumissa. Tämä niinku testi on niinku yks helppoimmista, mä tämän kusein nytten vai? Mutta että vaan ihan täysiä oli vihreällä tai löytyvän liian, että on tosi paljon oikeesti painettava. Hamilton painaa maisemaa sinne. Tää ei yhtään mun ajaminen kiinnosta. Miten se pysähtyi niin paljon tuo auto? Tuo mutka arvistaa, kun mä saan kunnon vauhtia tuolla. Ohjaa ei toimi, mun ohjaimen bonus feedbackia tarvitsi, kun mä en tunne tarinaa ohjaimessa yhtään. Tuntuu siellä olla aijaa. En mä sieltä läpi päässyt, kusi tuo testi. Oli aivan kauhea. Nyt oli tosi paljon niinku takapakkia. Tuo voi ajaa uudestaan joo, mutta mä olisin pitänyt semmosen peliä, että jos mä kusin, niin mä en sitten ajaa sitä. Eli nyt kun se kusii, mä en ajaa enää uudestaan, se on varma käytännössä. Tällä ajetaan tuo bensa. Varmasti saattaa lopettaa tähän bensan säästöön. Nyt tässä on vaan niinku tärkeintä. Ennen kuin jarrutatte mutkaa, niin otatte kaasun pois. Se silleen koustaa se. Silloin säästää polttoainetta. Eli eka on kaasu pois, sitten vasta jarrua vähän ajan päästä. We're testing fuel management here, so try to lift and coast going into the corners. Don't be too aggressive on the power, but remember, you still have to beat the minimum lap time. Jopa tosiaan toi, joka ei tarvitse ohjaa. Mikään tälle ohjelmalle nyt tuli? Okei, nyt sitten bensasäästötesti ja kaasua, eli kuten tälleen. Koustaa tää kunnolla. Miten se nyt sanoo, mikä se sanoo, että on, minä esti. Bensan käyttävillä punaisella, se pitäisi parantua kohta kyllä. Minä alkoi kerro yhtään mitään. Se muutenkin voi olla vaikeaa teistä päästä läpi, kun tämä uusi sataa mulle. Mulla ei tällä oikeasti juuri vauhtia yhtään. Mä ihan niinku täällä vastaan tuli koko ajan. Tää on niinku sinne mennessä mulle paha viikonloppu. Yleensä mä nuo testit pääsin kaikki läpi ekalla ihan helposti. No, onko sitä aika helppoa nuo testit? Pääsin aikaa omailuun vaikea, mä en sitä nyt päässyt vielä. Edelleen on punaisella tuo bensan käyttö. Meni ihan vituiksi tuo mutka, kiitoksia vaan. Tämä nyt päästi läpi, mutta ei tullut violettia. Tuo riittää silti, mä saan sitä niinku pisteet. Violetti on niinku vaan lisää pisteitä ekstraa siihen. Mä ajattelin, että ERS tekemään, koska ERS on semmonen, missä pitää niinku näissä loppukoon juttu, sessio loppu jo. Monesko mä olin? Mä olin viimeinen. Sadly, it's time to say goodbye as free practice is over. However, we'll be back shortly for more Formula 1. En mä saanutkaan yhtään nopeita kirjoista, mä oon vaan niinku hitaata testikirjoksia. Mä en tiedä, mitään tämä, mutta
Vaan silti vähän kertoo, että nyt on tulossa paha viikonloppu, tosi vaikee. Nyt on turha varmaan haaveilla niinku aikaa, että päästään toka sessioon ees. Mutta nyt oli semmonen P1. Kiitoksia tästä ja... Aha, on vielä haastattelu tähän. No oli mitä se... No hetkinen. Niinku pitää ottaa nyt niinku näistä haasinkuljettajista, että mä saan pisteitä. Se on varmaan tuo Grosjean. Okei. Aletaan nyt tuommoinen vastaus, ei voi kertoa vielä. Mitä jätin maalia seinille? Osuinko mä monta kertaa mukaan seinään? Okei, että tuosta alkaa painaa just noin. Nyt jos tuosta nähdään se, että kun ihan usataan, niin... Eikä hirveesti ole aikaa tuota harjoitella, niin... Se huomaa. No testit on vaikeampia kuin normaalisti mulle ollut. Rengastesti on mulle aina ollut ihan helpomman sekunnin sitä eellä. Bensatesti on aina ollut violetti. Niin tässä huomaa, että vaikka tätä tuntuukin ihan hyvälle sinällään uudeksi raaksi, niin ei vaan vauhtia vielä. Niin käyvät kisatavoitteista olisi, niin aita ihan kilpailu päihittää tallikaveri. Tuolla niinku realistinen. Eikä mitään niinku kisassa mitään niinku ihan oikeesti ehjä kilpailu saatava, se on tosi tärkeä. Nyt on ollut kaksi kilpailua, niinku ollut kolari ja sitten ollut taktiikka joku kömmähys. Mä en tiedä missä tapahtui, mutta mä velkään tein missä vaiheessa mä vaihdoin sen valkoisen renkaan, valiko se automaattisesti mennyt sinne. Mutta joo. Täältä noustaa. Tämäkin talli niinku ei mene kauan, kun tämä olisi tuolla kärkijoukoissa. Yli ekan kauden jälkeen mä voisin olla tuolla jo puolivälissä helposti tämä auto. Jotta sä nähdään oikealla tuo listo voimasuhteista yhdistettynä kaikki, niin mä oon tokaa vikaa. Nyt on niinku näkyy tuota violettia, sinistä, vihreitä, niin mä oon tuolle vielä päivityksiä, mitä voisi tulla, jos se onnistuu. Eli niinku Williams on paski auto. Se on helppo päihittää sinne, mitä ongelma, se on hidas. Sitten tuo Haas, minkä kanssa nyt kilpailla, Haasin kanssa. Joka on niinku mun se rivalry myös tällä hetkellä. Joo. Parts filedi. Niin on se ensimmäinen, joo. Niin tässä nähdään tämä niinku graafilinja. Performance mulla on tasaista niinku taaperustan ollut tuossa pitkään. Kun ei ole päivitykset onnistunut. Tässä tullaan muilla kehittyy jatkuvasti auto. Tässä nyt on oma haastattelu, kun se päivitys voi epäonnistua. Se vähän harmittaa. Tai ei se oikeastikaan aina onnistu. Ja se on niinku tämä moottori, tämä keskiyksikkö tässä, mikä onkaan haissi, niin tämä on puolivälissä 41% kulumaa tässä jo. Näitä saa käyttää kaudessa vain 3. Eli mulla on 3 kilpailun Ferrari niinku 50%. Jos mä tosi tärkeää päivittää niitä osia, että ei auto niinku kestää enemmän ne osaat. Koska jossain ei tule esimerkiksi saa, että me ei ottaa tämän rankkua, mutta ei pysytä haittaa, jos me ei ottaa tämän rankkua, koska mä oon kuitenkin viimeisten joukossa. Joo. Kiitoksia kaikille. Klapaa kiittää ja kuittaa. Se on morjes.